Huomenta ja tervetuloa taas seuraamaan uutta vlogia täältä Texasista. Austin lähti eilen pois kotoa, nytten 4 päiväksi. Ja mä tuun olemaan 4 päivää siis yksin kotona. No koirat on tietenkin täällä, mutta silleen kun miettii ihmisseuraa, niin mä tulen olemaan yksin. Mä ajattelin nyt ottaa teidät mukaan näihin 4 päivään ja dokumentoida teille tätä aikaa. Mä en oikein tiedä, että minkälaisia tunteita tästä tulee heräämään, että onko se negatiivisia vai tuleeko mulla kaikki olemaan ihan täysin ok. Ei mitään hajua, mutta sehän nähdään. Eli jos mä tuun hulluksi täällä yksin ollessani, niin te tuutte näkemään sen tällä vlogilla. Näillä sohtesanoilla vielä kerran tervetuloa seuraamaan tätä vlogia. It's gonna be me, you and Bellerina for 4 days. Seuraavaksi mä menen viemään koirat ulos ja sitten itselläni aamiaista. Kukaan ei varmaan yllättynyt tästä mun aamiaisvalinnasta taas. Meillä on täällä Earlin kanssa aamun halihetki. Odotellaan, kun kohta varmaan meidän toi pihan nurmikko tullaan ajamaan. Se on aina vähän jännittävää. Täällä on vähän pimeetä, koska mä laskin noin sädekahtimat, kun mä oon nyt lähdössä. Lähden siis yksikseni pyörälinkille ja mun mielestä pyöräily yksin on kyllä ehkä vähän tylsää, kun ei voi kenenkäänkaan jakaa sitä, mutta ei ole täällä paljon seuralaisia näy, joten menen nyt yksin pyöräileen, koska niin kuin mä oon ennenkin sanonut vlogilla, niin pahinta tämmöisenä päivinä on se, että mä jään vaan tänne sisällä kotiin, jos mulla ei ole mitään tekemistä ja nyt mulla ei ole hirveästi editoitavaa, koska mä en ole saanut sitä blogia vielä tarpeeksi pitkälle. Joten joo, mä lähden pyöräilemään. Ja tänään on sellainen fiilis, että tää kuulostaa itse asiassa aika kivalta lähteä pyöräilemään. Katsotaan, onko tuolla hirveän kuuma, että läkähdynkö mä. Mut mä laitan podcastit korviin, niin podcast sitten voi pitää mulle seuraa siellä lenkillä. Koirat mököttää mulle, kun mä oon nyt lähdössä, mutta joo. Mama has to take care of herself too. Joo. My mama comes back, we're gonna do something fun. Yes, I know. Erityisesti Earl on pahin mököttäjä. Nyt hän taas asettui tuohon oven eteen, että mä en lähtis mihinkään. Mä oon tullut takas kotiin. Mulla oli semmonen hyvä, vähän vajaa tunnin mittainen pyörälenkki. Kuuntelin siinä tosiaan podcastia samalla. Ja toi konsepti kyllä ehdottomasti jatkoon. Koska viimeksi kun mä olin yksin pyöräilemässä, niin mä kuuntelin vaan hiljaisuutta ja luontoa. Ja se oli se tylsä juttu. Joten toi oli paljon mukavempaa mun mielestä. Tosin aina kun pysähtyi liikennevaloihin,
niin se tuntui maailman pisimmältä valovuodelta, kun hiki vaan valuu, kun sä seisot siinä kuumuudessa ja odotat vaan, että se valo vaihtuu. Ja mä yritin myöskin kovasti pongata alligaattoreita, mutta ei onnistanut tänään. Me tosiaan silloin kerran nähtiin alligaattori, niin etenkin siitä lähtien mä oon ollut obsessed, että mun on pakko nähdä alligaattori uudelleen. Mutta mä näin semmosen pikku ankan, semmosen ihan vauvan, joka oli yksinäinen, niin mun kävi siitä vähän sääliksi, niin tuli siitä vähän paha mieli. Sen jälkeen kun mä tulin kotiin, mä leikin koirien kanssa, kävin nopeassa suihkussa ja sit mä tein itselleni vähän lisää salaattia. Sitten multa löytyy täällä kanaa, kaupan valmista hummusta ja kaupan valmista tzatzikia ja näitä tulee sitten pitaleivän sisään. Eli täältä mulla on tämmösiä kaupan pitaleipiä, niin nyt mä tungen näitä kaikkia aineksia tänne sisään. Mä ekaksi lämmitin tätä pitaleipää vähän tuolla mikrossa, niin se ei oo ihan kylmä. Nää on kyllä aika tällaista hepposta tavaraa, että tuollakin on jo reikä, niin tulee varmaan näitä aineksia sieltä läpi, mutta tää on erittäin maukasta ruokaa. Mä syön tässä nyt viime päivien jämiä, koska mä tein tän ruoan jo pari päivää sitten. Noin. Ups. Eli täältä näyttää tää valmis pitaleipä. Oh. Olipas hyvää ruokaa. Mä tulin hetkeksi aikaa nyt tähän sohvalle hengailemaan. Halusin sanoa, että mä tuossa syödessä mietin, että musta kyllä tuntuu, että mä yritän koko ajan tsempata itteeni silleen, että mä olisin mahdollisimman vähän ajattelematta sitä, että tässä on nyt vielä 3 päivää tämän päivän jälkeen, mitä mun pitää olla yksin kotona. Mä yritän vaan puskea sen pois mielestäni, pitää itteni kiireisenä, jotta mä en kerkeisi ajattelemaan sitä, koska kun mä ajattelen sitä, niin mä oon silleen, että ei hitsi. Ja joku teistä voi ehkä kysyä, että no miksi tää on niin iso juttu, että mä oon nyt tässä 4 päivää yksin. Niin se tuntuu sen takia isolta jutulta, että no ensinnäkään mä en just koskaan ollut näin pitkään tälleen yksin. Ja tää olisi tosi eri asia, jos me asuttais vaikka Suomessa, niin silloinhan mä voisin sopia eri päiville, että mä näen vaikka kavereita tai näen perhettä tai muuta. Ja se olisikin ihan täysin mahdollista, vaikka mä oon yksin kotona, niin kuin kulkuyhteyksien puolesta. Mutta sitten taas täällä se on ihan eri asia, koska mulla ei ole täällä sellaista tukiverkkoa, mitä mulla on esimerkiksi Suomessa. Kyllähän mä täälläkin ihmisiä tunnen, mutta nämä välimatkat on niin pitkiä ja ilman autoa aika lailla mahdottomia kulkee. Niin kun mä oon yksin, niin mä oon kirjaimellisesti yksin, jos nyt ei lasketa näitä koiria. Tosin, kyllä mä oon viime päivinä sitäkin miettinyt tosi paljon, että mä oon niin kiitollinen, että mulla on nämä koirat. Ja mä aina sanon sitä, että nämä koirat on niin ihmisenlaisia kuin koira voi olla. Ja välillä musta tuntuu, että mä unohdankin sen, että ne on koiria, että ne ei ole ihmisiä, koska musta tuntuu, että mä pystyn niiden kanssa niin hyvin kommunikoimaan. Että se tuntuu siltä, kun mulla olisi oikeasti joku niinku seuralainen täällä. Tai 2 seuralaista. Niin mä oon kyllä ihan superkiitollinen siitä, että mulla on ne. Ja ne pitää mulla myöskin semmoisen rutiinin, että tietyt asiat tapahtuu tiettyyn aikaan päivästä. Ja rutiinit on mun mielestä tärkeitä sille jotenkin omalle mielenterveydelle. Ja mä oon myöskin paljon viime päivinä miettinyt sitä, kun mä oon muutenkin kovasti, niin on ollut aika paljon töitä nyt viime päivinä. Niin on ollut paljon taas koirien kanssa yksin, niin vaikka totta kai se on ihanaa, kun Austin on kotona, mutta mulla on myös tosi kivaa koirien kanssa yksin kotona. Et meillä on mun mielestä tosi hyvä meininki, ja musta tuntuu, että toi fiilis on vahvistunut entisestään, kun me muutettiin tänne meidän uuteen paikkaan, koska täällä vaan koirien kanssa eläminen on niin paljon kivempaa kuin siellä meidän vanhassa kodissa. Että siellä vanhassa kodissa alkoi tuntua tosi paljon, että jotenkin koirien ulosvieminen on vähän niinku semmonen juttu, mikä vaan pitää tehdä, ja mä en ollut siitä enää ihan hirveän innoissani siinä niinku ehkä viimeisen vuoden aikana ja näin, kun mä olin jotenkin niin kyllästynyt niihin kaikkiin
paikkoihin siellä, niin nyt kun me ollaan asuttu täällä ja täällä on niin paljon seikkailtavaa ja niin paljon enemmän kaikkia vaihtoehtoja eikä ole ihan niin paljon ihmisiä joka paikassa ja tälleen, niin koiden kanssa eläminen täällä on vaan niin paljon kivempaa. Joten olen nauttinut myös kotona olemisesta yksin koirien kanssa paljon enemmän. Sitten niistä rutiineista piti sanoa sen verran, että sen takia myöskin tämä tuntuu vähän vaikealta olla tämä 4 päivää kotona yksin, että mulla ei ole muodostunut tällaiselle ajalle semmoista omaa rutiinia, että mitä mä minäkin päivänä teen, koska yleensä Astin on poissa korkeintaan 2 päivää putkeen, niin sille ajalle mulla on semmoinen rutiini, että okei, ekana päivänä mä teen noi jutut ja sitten tokana päivänä mä teen noi jutut. Ja näin, joten se menee nykyään aika smoothisti, mutta just tää 4 päivää, niin mulla ei ole kokemusta tällaisesta. Sen takia mä oon ehkä vähän nytten hukassa, koska esim. Tänään mä en viitti tehdä mitään suursiivousta, koska mä haluan tehdä sen suursiivouksen ennen kuin Astin tulee kotiin, koska mun mielestä on kiva, että meidän koti on silloin, kun se tulee kotiin, niin semmonen jotenkin super siisti ja tuoksuu sellaiselta, että se on just siivottu. Ja sitten, niin kuin sanoin, niin mulla ei ole nyt hirveästi editoitavaa vielä, kun mä en ole kuvannut tätä vlogia niin paljon, ja mä oon julkaissut jo kaikki muut vlogit, mitä mä oon kuvannut. Ja sit huomiselle mulla on vähän podcast-juttuja, ja sit mä soitan mun vanhemmille, niin huomiselle on niin kuin noi jutut, mitkä pitää mut huomenna semikiireisenä. Mut tää päivä on vähän tämmönen, että mä niin kuin vaan palloilen ja mietin, että mitä mä oikein tekisin. Niin mä yritän vaan päästä tän päivän läpi. Niin mä toivon, että sit tää lähtis rullaan vähän paremmin tää yksinolo. Mutta mulla tänäänkin ollut ihan mukavaa, ainakin tähän asti. Kävin tossa ulkona vähän aikaa istumassa terassilla. Oli kyllä aika lämmin, niin mä tulin nyt tähän sisälle. Sitä ennen mä edituin sittenkin vähän niitä klippejä, mitä mä oon tänään kuvaillut. Ja rehellisyyden nimissä nyt on vähän vaikea hetki, tai vähän semmonen turhautunut olo, koska on liian aikaista ja lähtee viemään koiria ulos, kun tuolla on vielä liian kuuma siihen. Niin, en mä tiedä. Mä en oikein tiedä, että mitä mä tällä hetkellä tekisin, ja se turhauttaa. Aika harvoin nykyään on tämmösiä hetkiä, että oikeesti mä en tiedä, mitä mä tekisin. Mutta nyt on semmonen hetki. Mä haluan sanoa, että tän ei ole tarkoitus olla mikään valitusvirsi, vaan mä haluan vaan rehellisesti dokumentoida tätä mun 4 päivää täällä kotona yksin. Et mä en niinku valita tätä sen takia, että nyt mä tarvin jotain apua tai muuta, vaan nää on vaan mun rehellisiä fiiliksiä, mitä nyt näissä hetkissä herää. Okei. Mä istuin tässä hetken ja nyt mä päätin, että sen sijaan, että mä tässä surkuttelen, niin mä otan ohjat omiin käsiini ja leikin vaikka koirien kanssa nyt tässä sisällä. Tuti. Where's the ball? Toni, Tina, Tino, Toni. Nyt on tyyli mun lemppari aikapäivästä, eli koirien iltalenkin aika, tai siis iltalenkien aika, koska mähän tälleen kesäiltoina tykkään lenkittää koiria erikseen. Eka on täällä Earlin vuoro, ja sit mä vien Earlin kotiin ja lenkitän Elliin, ja täällä on myös nää sprinklerit päällä. Koiran vaihdos tehty. Taas oli niin upea auringonlasku. Siis vitsi, toi kuukin näyttää ihan sikamageelta. Tuskinpa se näkyy tässä kamerassa.
Mut mä olin just selittämässä teille, että täällä on niin ihana kävellä näillä iltalenkeillä ja siksi mä just nautin näistä näin niin paljon, kun täällä ei tuu niin hirveän monta ihmistä koko ajan vastaan, niin kerkee silleen nautiskeleenkin, mut just kun mä kävelin tossa Earlin kaa, niin oli epänormaalin vilkas ilta ja tuli aika monta ihmistä ja koiran ulkoiluttaa ja kaikkea vastaan, niin eipä se nyt mitenkään superrentouttavaa sitten ollutkaan. Mutta eipä toi nyt haittaa, kun sitä ei tapahdu niin hirveän usein, niin ihan sama. Täällä on niin kaunista. Me tultiin hetkeksi ihailemaan tota kuuta tänne lammen reunalle. Huomaa kyllä, että aurinko on alkanut laskea aikaisemmin, koska vielä vähän aikaisemmin ei ollut näin pimeätä, kun mä olin matkalla Elliin kanssa iltalenkiltä kotiin. Me ollaan saavuttu Pellun kanssa kotiin. Mä just kävin suihkussa. On ihanan fressi olo. Mä tein itselleni näistä lopuista ruoanjäämistä tällaisen bowlin, jos on sitä hummusta, tzatzikia, kanaa ja sitten tota loppuu salaattia. Mulla on täällä kynttilä palamassa ja mä nautin tästä mun ruoasta. Sen jälkeen mä menin sitten vaan tonne sänkyyn loikoilleen. Huomenta. Mulla on ollut tänään hyvin samanlainen aamu kuin eilen aamu oli. Eli käytin koirien katua koirapuistossa. Mä oon syönyt aamiaista, siistinyt vähän kotia. Sitten mä oon chillannut hetken aikaa tossa sohvalla. On vähän väsyttänyt tänään, kun mä nyt oon yrittänyt just korjata tuota unirytmiä. Niin vielä tuntuu, että olisi riittänyt unta, kun mä en saanut oikein taas unta illalla, mutta sitten olisi niin kuin, tai oli pakko pakottaa itsensä nousemaan ylös. Sen takia vähän ehkä väsyttää. Mutta nyt seuraavaksi mä ajattelin valmistella itselleni ruokaa. En ehkä vielä kunnolla kokkaa sitä ruokaa, mutta valmistelen sen vaan silleen, että kun mä puhun tuossa noin tunnin päästä mun vanhempien kanssa, niin mä voin joko tehdä sen ruoan just ennen sitä, kun mä puhun niiden kaa, tai sitten sen jälkeen, että kaikki on niinku valmista. Tuleepa tästä taas tosi sekava selitys, mutta kuitenkin, kun aika usein, kun mä lopetan mun puhelun mun vanhempien kanssa, niin mulla on kauhean nälkä, joten mä teen sen ruoan silleen valmiiksi, että sit se on nopeampi kokata. Eli mulla on täällä taas tankoparsaa, sitten löytyy parsakaalia ja perunaa. Nää mä nyt leikkelen valmiiksi, että mä voin sit heittää nää vaan uuniin. No niin, nyt nää on leikattu. Täällä on suolaa, Välimeren yrttiseosta ja vähän öljyä. Nyt mä laitan tämän jääkaappiin odottelemaan. Mä leikkasin noita vähän ekstraa, niin kun mulla on esimerkiksi sitä kanaa vielä jäljellä, mitä mä söin eilenkin, niin voin vaikka sitten iltapalaksi tai iltaruoksi syödä noita vihanneksia tai kasviksia, mitä noin nyt onkaan, ja sitä kanaa. Siis mä oon tosi innoissani, koska mulla on tänään ruokana lohta, ja mä en ole pitkään aikaan syönyt lohta, koska Astin ei hirveästi tykkää niin kuin meren elävistä tai kalasta tai näin. Se on kyllä itsekin sanonut, että siitä on tosi kauan aikaa, kun se on viimeksi syönyt sitä, eli sen pitäisi ehkä uudelleen maistaa ja antaa uusi mahis meren eläville. Mutta sen takia jotenkin ei tule vaan laitettua mitään meren eläviä tai just esim. Lohesta mä tykkään tosi paljon. Mutta sitten sitä ei vaan ajattele sen takia, koska on vaan helpompi, että me syödään niitä samoja ruokia, tiettekö? Että ei se nyt ole silleen, että mä en saa syödä lohta, koska Astin ei tykkää lohesta. Ja oon mä joskus syödykin siitä huolimatta, mutta se vaan on helpompi, että syö niitä samoja ruokia. Mutta nyt kun mä tiesin, että Astin tulee olemaan poissa ja mä shoppailin näitä ruokaostoksia vaan itselleni, niin mä olin silleen, että okei, mistä Astin ei tykkää? Että mulla on nyt chanssi syödä jotain sellaista. Niin mä valitsin itselleni lohta. Tiedättekö te, meillä on tämmönen värityskirja, koska Astin äidillä oli värityskirja, kun me oltiin sen luona, tai siis oltiin siellä maalla.
sitten me väritettiin siellä tällaiseen. Ja sitten se oli niin mukavaa, että meidän piti hankkia, tai Austin halusi hankkia meillekin tällaisen värityskirjan. Joten nyt ennen kuin mä soitan mun vanhemmille, niin mä ajattelin vähän värittää tähän värityskirjaan. Mun pitää vaan valita täältä joku kiva kuva. Niin me teemme nyt tämän. Jos te ette ole pitkään aikaan värittänyt värityskirjaa, niin mä suosittelen testaamaan, koska tää tuntuu tosi terapeuttiselta ja aika menee nopeasti, kun vaan keskittyy siihen, että mitäs väriä laittaisi seuraavaksi. Nyt onkin aika alkaa tekemään tota ruokaa, koska mulla alkaa olla vähän nälkä, niin mä ehkä kerkeen just valmistelen sen ennen kuin sitten mun pitää soittaa mun vanhemmille. Jonkun mielestä täältä pannulta tulee hyvät tuoksut. Kutsmeus. Sit. Good boy. No mio. Hold on, bellu. No mio. You don't like it? Okei. Okay. Siis taas perus, mun pitäis nyt soittaa mun vanhemmille. Mut mä menin vähän ton värittämisen pyörteisiin, niin mä oon nyt viime tipassa vasta otan ruokia ulos. Eli tässä on mun annos. Laitoin vähän tota tzatzikia tohon kylkeen. Nyt mä soitan mun vanhemmille ja samalla syön tätä. Täti Tomero iski hampaassa äidin nenää justiinsa. Se on mehukas nenä. Mitäs hyvää syödään? Pannaan stelkkari kiinni, vaikka se kisu siellä meneekin. Tämmöstä syön. Onko sulla lohta siellä, onko? On. Okei, mulla on tässä hyvät parin tunnin puhelut taas mun vanhempien kanssa. Nyt mä sitten laittelen vähän näitä mun tekemiä ruokia tonne pois. Tai huomiselle. Tästä jäi mulle lounas. Sitten kun mä oon laittanut nää tänne kuppeihin, niin mä lupasin leikkiä koirien kanssa. Mä leikin tossa koirien kanssa, sit mä jatkoin tätä mun erittäin upeaa taideteostani. Ja tällainen tästä nytten tuli. Mulla oli vähän inspispulaa, että mitä mä tekisin nyt välipalaksi, niin mä tein siis kreikkalaista jogurttia, kaurahiutaleita, hunajaa, nektariinia ja yksi mansikka. Muut mansikat oli mennyt, tai osa niistä oli mennyt vähän huonoksi, niin mä otan vain yhden mansikan. Siis taas mä huomaan, että kun tulee iltapäivä ja tää vaihe, että ei ole vielä aikaa mennä viemään koiri ulos, ja mä enkin tiedä, että mitä muuta mä tekisin, koska voisin periaatteessa editoida, mutta mä en jaksa avata nyt konetta, koska kuitenkin semi pian on aika viedä koiri ulos, niin mä en halua niin kuin päästä semmoisen editointin flowhun nyt tässä näin. Mut niin tunnen taas, kuinka mieliala menee ehkä vähän silleen alaspäin. Mä en tiedä, että pystyykö tota asiaa selittämään mitenkään järkevästi tai silleen, että tapahtuuko kehossa jotain iltapäivää kohden? Mä oon aika pitkään itse asiassa miettinyt tätä, koska mulla monesti käy näin, että aamulla mä oon silleen, että jei, uusi päivä, hyvä meininki, tästä tulee hyvä päivä, ja vielä pari tuntia sitten mä olin silleen, että oh, vitsi, tänään on ollut tosi kiva päivä, mutta nyt sitten taas iltapäivällä mä oon silleen, että tulee vähän niin kuin semmoinen ehkä turhautuminen, mutta välipala on hyvää, ja just tossa joku pysäköi autonsa tohon meidän pihan eteen ja sitten Earl katteli tosta ikkunasta ulos, niin sitten semmonen tyttö, joka tuli sieltä autosta, oli niin innoissaan siitä, että Earl oli kattelemassa tuolta ikkunasta ulos ja se selkeästi sanoi tosi isoin elein, että voi ei, niin työpä koira ja niin tuli hyvä mieli siitä. Ja mä pahoittelen siitä, että tää video on varmaan ihan sikatylsää katsottavaa, mutta mä toivon, että te voitte ottaa tän vähän silleen, että te niinku hengaatte munkaan täällä nytten, kun mä oon täällä yksin. Mun täytyy myöntää, että silloin kun meille tuli tää paketti Suomesta, missä oli näitä suomiherkkuja,
Mä en kattonut ihan hirveän tarkkaan tätä karkkipussia, mikä sieltä tuli, koska siinä oli niin paljon kaikkea muutakin katsottavaa, ja niin sitten mä en oikein keskittynyt. Mutta nytten mä katoin, että mitäs kaikkea karkkeja täältä pussista löytyy. Niitä olisi kaikkea ihan sikahyviä, esim. Noi näyttää tosi hyvältä. Sitten nää, näitä mä rakastan. Mä aina syön noi ekat tyyliin sellaista remix-pussista. Noikin näyttää hyvältä. Toi näyttää hyvältä. Niin nyt mulla on kauhean tämmönen temptation, että mä avaisin tän karkkipussin. Mut mä en nyt ainakaan avaa tätä ennen kuin mä oon vienyt koirat ulos. Herran jumala, mä näytän jotain tohtorisykerältä. Mitäpä sillä väliä on, kun täällä olen vain omassa seurassani? Me ollaan Earlin kanssa iltakävelyllä ja täällä on taas Earl. Come on, baby. Täällä on taas niin upea auringonlasku. Mut eipä se tässä kamerassa miltään näytä. Ellie, this way. Yes, good girl. Me just saavuttiin Ellin kanssa kotiin. Tosiaan Earlin kanssa käytiin se lenkki. Sitten Ellin kanssa me pyörittiin vähän siellä sun täällä, koska ensin me törmättiin semmoiseen naiseen, jolla on Australian paimenkoiran pentu. Mä oon ennenkin törmännyt siihen naiseen kerran silleen, että mä oon jutellut hänen kanssaan ja nyt mä sitten törmäsin hänen uudelleen. Niin sitten me vaan juteltiin näistä koirista ja mistä nyt toisten koirien koiran omistajien kanssa niin puhutaan ja näin. Ja sitten mä sain tavata just sen pikkuisen pennun. Hän oli aivan ihana. Sitten tuolla alkoi olla jo ihan täysin pimeätä, niin mä oon silleen, että en mä nyt fiitti enää oikein lähteä minnekään oikein kunnon kävelylle. Niin sitten me mentiin tuonne koirapuistoon ja heiteltiin siinä palloa. Oli kyllä taas mielenkiintoinen iltalenkki tai iltalenkit Earlin kanssa, kun mä kävelin, niin mä puhuin suurimman osan sen ajasta Astonin kanssa puhelimessa. Seuraavaksi mä sit hyppään suihkuun, joten itselleni jotain iltapalaa. Ja sitten tää päivä alkaakin olla aika lailla pulkassa. Mutta kun mä nyt editoin tätä vlogia jonkin verran, niin mä huomasin, että mä oon jo nyt jotenkin näistä tylsistä päivistä saanut melkein puolen tunnin mittaisen videon. Tai nyt varmaan kun mä lisään nää klipit, mitä mä oon nyt illalla kuvannut, niin siitä tulee puoli tuntia. Joten mä ehkäpä teen nyt tän mun yksinolon täällä kotona kahdessa osassa. Tai sit mä en oo ihan varma, että kuvaanko mä huomenna vai mitä mä oikein teen. Joo, katsotaan mikä se seuraava vlogi tulee sitten olemaan. Ja jos oot tykännyt tästä vlogista, älä unohda taas laittaa sille peukku ylös. Muista myös tilata mun kanava, jos et oo vielä laittanut sitä tilaukseen ja tykkäät katsoa mun videoita. Kiitos kun oot ollut näissä mun päivissä täällä messissä. Se merkkaa tosi paljon ja mä toivon, että te olette edes vähän tykänneet tästä videosta kuitenkin, vaikka tässä ei ole oikein mitään tapahtunutkaan. Mutta nyt mä sanon hyvät yöt tai huomenet tai mikä aika päivästä sulla siellä onkaan ja me nähdään seuraavan vlogin parissa. Siihen asti moi moi!